Ja kuten tuossa tuli jo edellisessä videossa todettua, niin ajattelin tehdä tämmöisen sarjan kaikista Suomen tasavallan presidenteistä. Ja silloinpa tietenkin ensimmäinen video on Suomen ensimmäistä tasavallan presidentti Kaarlo Juho Ståhlbergistä. Ja tässä on Ståhlbergin kuva vuodelta 1919. Eli tässähän on jo 50. Ja kuva löytyy Wikipediasta K.J. Ståhlbergia käsittelevästä artikkelista. On public domainina Wikipediassa. Ja jos lyhyesti katsotaan Ståhlbergia ennen presidenttikautta. Hän syntyi Suomussalmella papin perheeseen. Sitten siirtyi sieltä Pohjois-Pohjanmaalle. Jo opiskeluaikaan yliopistossa opiskellessa Helsingissä hän oli hyvin vahvasti suomenkielinen ja suomenmielinen, voisi sanoa, että niin kuin tämmöinen nationalisti, eli tämmöinen suomalaiskansallinen ajattelumaailma oli hyvin lähellä hänen ajatuksiaan oikeastaan niin kuin koko ikänsä. Kuitenkaan Ståhlberg ei ollut pahimmasta päästä kiihkoilijoita, että hän kyllä niin kuin pystyi toimimaan ja työskentelemään myöskin ruotsinkielisten kanssa, mikä ei suinkaan ollut kaikille näille suomalaisuusaktivisteille itsestään selvää. Oli hyvin menestynyt opiskelija, Oulun lukion oma aikansa paras oppilas, ja rehtori ylisti häntä vedet silmissä sitten sekä sanallisesti että kirjallisesti. 1800-luvun lopussa toimi yliopistossa, oli tutkijana, oli opettajana siellä ja sitten siirtyi senaattiin virkamieheksi. Niin sanottu ensimmäinen sortokausi alkoi, routavuodet, millä nimellä halutaan sanoakaan, 1899 helmikuun manifestista, niin Ståhlberg leimautui hyvin vahvasti tämmöiseksi laillisuusmieheksi. Eli hän siis vastusti venäläistämistä, mutta vetoslakiin ja piti kiinni lain kirjaimesta sekä saattaisiko, että hyvässä että pahassa. Eli hän vastusti niitä venäläistämistoimia, mutta hän myöskin oli sitä mieltä, että lain vastaiset toimet ei ole hyväksytty ja suomalaisille tässä Suomen asian ajamisessa. Toimi senaattorina vuonna 1905. Nykypäivänä titteli olisi varmaan tämmöinen kauppa- ja teollisuusministeri, eli tämä senaattihan vastasi Suomessa, tai niin kuin nykyistä hallitusta oikeastaan, niin hänet nimitettiin ministeriksi sinne. 1914-1917 toimi eduskunnan puhemiehenä, eli oli hyvin arvostetussa tehtävässä. Itsenäistymisen jälkeen oli yksi tärkeimmistä Suomen perustuslain, eli hallitusmuodon laatijoista, ja Ståhlberg kannatti tasavaltaa hyvin vahvasti. Hän oli nimenomaan näitä parlamentaristeja, tasavaltalaisia, vastusti monarkiaa. Alun perin Ståhlberg tosin vastusti esimerkiksi suoraa kansanvaalia, yleistä ja yhtäläistä äänioikeutta. Hän oli sitä mieltä, että Suomi olisi pitänyt tulla tämmöinen kaksikamarinen parlamentti, kaksikamarinen eduskuntajärjestelmä, jossa ylemmät säädyt olisi muodostanut ylähuoneen ja sitten alemmat säädyt alahuoneen, eli porvarit ja talonpojat alahuoneen ja papisto ja aatelisto ylähuoneen. Samatenhan vastusti naisten äänioikeutta, katsoi, että se vaarantaa sen, että kaikki miehet saa sen äänioikeuden, mutta sitten kun nämä uudistukset oli toteutettu, eli tuli yksikamarinen eduskunta, tuli yleinen yhtäläinen äänioikeus sekä miehille että naisille, niin hän oli sitä mieltä, että tämä oli oikein hyvä järjestelmä ja muutti kantaansa. No, sitten hänen presidentiksi valintansa ei ollut ihan hirveän helppo eikä ihan itsestään selvä. Alkuvaiheessa Suomen hallitusmuotohan oli monarkia. Suomesta tuli kuningaskunta, monarkistit voitti sen valtiomuotokiistan tai hallitusmuotokiistan, mutta sitten Saksa hävisi ensimmäisen maailmansodan ja saksalaista kuninkaasta ja koko kuninkuudesta piti päästä erilleen, kun länsiliittoutuneet, eli sodan voittajat sanoivat, että sekä saksalainen kuningas että kuningas ylipäänsä niin on aika huonoja ideoita.
Ensimmäisen presidentin valitsi eduskunta. Tästä oli puhetta siinä taustatuksessa, eli valitsijamiehillä piti alun perin mennä, mutta sitten lakia valitsijamiehistä ja heidän valinnastaan ei keritty saada aikaiseksi, jotenka sitten päädyttiin siihen ratkaisuun, että eduskunta suorittaa sen valinnan. Lisäksi nämä monarkistit saatiin kannattamaan tätä tasavaltaa, eli presidentinhallintoa sillä, että eduskunta valitsi sen ensimmäisen presidentin, jolloin nämä monarkistit pääsivät niin kuin vaikuttaa enemmän siihen, että kenestä tulee presidentti. No vastakkain näissä ensimmäisissä vaaleissa oli sitten, siellä oli muitakin, mutta käytännössä tärkeimmät ja viime vaiheessa nämä ehdokkaat oli Stolberg ja sitten Mannerheim. Mannerheim oli sitoutumaton, mutta hänellä oli hyvin laaja tämmöinen oikeistopuolueiden tuki. Nämä vanhat aktivistit, eli ne, jotka oli kaikkein voimakkaammin, kaikkein kiihkeimmin ajanut Suomen itsenäistymistä, osallistunut jääkäriliikkeeseen, osallistuvat heimosotiin ynnä muuta, olivat tämmöisiä hyvin kiihkeitä ja valmiita suoraan toimintaan, niin he kannatti Mannerheimia. Myöskin ruotsinkieliset niin kuin kannatti Mannerheimia. Ja sitten kun Stolberg voitti, ja vieläpä voitti hyvin selvästi, niin tätä ei sitten nämä oikeistoaktiivit ei sitten antanut Stolbergille oikeastaan koskaan anteeksi. Hänelle esimerkiksi ilmoitettiin hyvin korkeiden upseerien taholta, että hänen pitäisi ymmärtää hävetä ja luopua tästä presidenttiehdokkuudestaan ja antaa Mannerheimista tulla presidentti, että kun Mannerheim on johtanut armeijaa sisällissodassa tai vapaussodassa, niin kuin nämä oikeistoaktiivit tietenkin sanoi, niin silloin Mannerheimista pitäisi tulla presidentti. Lisäksi Stolberg oli hyvin tämmöinen saattaisiko nukkavieru tai tämmöinen hyvin arkinen hahmo, kun taas Mannerheim oli semmoinen ylväs ja uljas ja niin kuin tämmöinen sankarihahmo ja hän olisi hyvin sopinut näiden monarkistien niin kuin tämmöiseksi kuninkaan korvikkeeksi. Tietysti haaveena oli se, että sitten Mannerheim käyttäisi presidentin hyvin laajoja valtaoikeuksia ja sitten ehkä hieman nitistä sitä kansanvaltaa pienemmäksi. Mutta joka tapauksessa Stolberg voitti ja Mannerheim sai sitten mennä. Tämä oli, niin kuin sanottu, niin tämä oli hyvin katkera paikka näille aktivisteille. Mannerheimia oli pidetty tämmöisenä itseoikeutettuna presidenttinä. Stolberg uhattiin sitten tappaa tämän vaalin jälkeen, mutta tämä ei sitten toteutunut. Kuitenkin kannattaa muistaa, että hänen tämmöinen suosikkinsa tai tämmöinen ministeri, jonka kanssa oli hyvin läheisissä tekemisissä, eli Heikki Ritavuori, niin nämä samaiset aktivistit murhasi hänet, että kyllä se väkivallan uhka oli ihan selkeä. Tässä on sitten Stolberg presidenttinä omassa työhuoneessa vuonna 1919, ja tämä on Finnasta, Helsingin kaupungin museon kokoelmista, mutta tosiaan Finnan kautta löytyy. Presidenttinä Stolberg oli vuosina 1919-1925 ja hänen pyrkimyksensä oli niin kuin eheyttää Suomi sisällissodan jäljiltä. Et Stolberg oli tosiaan ennen kaikkea niin kuin tämmöinen laillisuusmies ja hän niin kuin oli sitä mieltä, että se laillisuus oli silloin sisällissodan aikaan hävinnyt. Molemmilla puolilla. Sekä se punaisten kapinaan nousu, se oli ollut laitonta, mutta sitten myöskin se valkoisten toiminta, eli valkoinen terrori ja ne vankileirit, telotukset, muut vastaavat, että siinä mentiin niin kuin liian pitkälle. Ja nyt Stolbergin tarkoituksena ja tavoitteena oli se, että hän saa Suomen niin kuin eheytettyä. Stolbergin aikaan toteutettiin vapautuksia vankileiriltä. Tosin pitää muistaa, että ne oli aloitettu jo edellisen valtiohoitajan tai niin kuin Svinhuvudin aikaan, joka oli niin kuin ensimmäisenä valtiohoitajana. Tuli poliittisia uudistuksia. Tavoitteena oli tämmöinen sosiaalisen ja poliittisen tasa-arvon lisääminen. Mutta hyvin suurena ongelmana oli tämä oikeisto, eli monarkian Mannerheimin, Suur-Suomen kannattajat. Nämä piti Stolbergia niin kuin oikeastaan tämmöisenä maanpetturina. He katsoivat, että silloin vuonna 18 olisi ollut tilaisuus
ja 19 olisi ollut tilaisuus, että Mannerheimista olisi tehty Suomen presidentti ja sitten olisi vallattu Pietari ja olisi toteutettu Suursuomi-hanke ja kaiken tämän se Ståhlberg sitten meni ja pilasi ja häntä nimitettiin tämmöiseksi Plootuvuoreksi ja hänen niin kuin arvostuksensa oikeistopoliitikkojen silmissä niin oli hyvin alhaalla. Tietysti ei sen äärivasemmistokaan sen paremmin Ståhlbergia kunnioittanut, mutta sitten kuitenkin niin kuin SDP, eli sosiaalidemokraatit, tämä maltillinen työväestö, niin ne ymmärsi sen, että Ståhlberg kuitenkin tulee heitä vastaan, että tilanne voisi olla heidän kannaltaan niin kuin paljon huonompikin. Ståhlberg käytti näitä presidentin laajoja valtaoikeuksia tarvittaessa hyvinkin railakkaasti, muun muassa hajotti eduskunnan. Alun perin hän oli kannattanut huomattavasti suppeampia presidentin valtaoikeuksia. Hän oli ollut sitä mieltä, että eduskunta, eli tosiaan parlamentarismi ja kansanvalta, sen pitäisi toteutua. Mutta sitten toisaalta hän oli sitä mieltä, että kun nyt kerran on yhteisesti nämä pelisäännöt hyväksytty ja presidentillä näitä valtaoikeuksia on, niin silloin niitä on syytä käyttää, että saadaan asiat hoidettua. Että hän oli myöskin tämmöinen hyvin käytännöllinen, käytännönläheinen poliitikko. Kuitenkin sitten ulkopoliittinen kokemattomuus oli aika iso ongelma. Tietysti kaikki suomalaiset oli ulkopoliittisesti kokemattomia, koska Venäjä oli hoitanut ne ulkosuhteet silloin autonomia-aikaan. Ja Ståhlberg ei käynyt missään vaiheessa valtiovierailulla. Ei edes Ruotsissa, joka oli kuitenkin Suomen lähinaapuri, johon oli kaikkein parhaat välit, joka oli niin kuin ehdottomasti meidän tärkein tämmöinen naapurimaa tai oikeastaan tärkein ulkomaa. Mutta kun Suomelle ja Ruotsille tuli kiistaa Ahvenanmaasta, eli oli tämä Ahvenanmaan kriisi, niin Ståhlberg otti sen niin kuin melkein henkilökohtaisena loukkauksena ja kieltäytyi sitten tämän takia matkustamassa sinne Ruotsiin. Sääntöhän on se, että niin kuin nuoremman maan pitää tehdä se ensimmäinen valtiovierailu, sitten sieltä vanhemmasta maasta tullaan sinne nuorempaan päin. Ruotsalaisetkin pyysi moneen kertaan Suomesta valtiovierailulle myöskin sitten niin kuin hänen niin kuin neuvonantajansa tai ministerinsä oli sitä mieltä, että siellä olisi kannattanut käydä, mutta Ståhlberg kieltäytyi, eikä käynyt, ei Ruotsissa, eikä Virossa, eikä missään muuallakaan. No kuitenkin. No sitten presidenttikauden jälkeen, niin kun se päättyi, niin Ståhlberg ilmoitti, että hän ei lähde toiselle kaudelle. Hän jättäytyi vapaaehtoisesti siitä tehtävästä pois. Hyvin todennäköisesti hänet olisi valittu siihen ja itse asiassa kaikki odotti, että hän olisi jatkanut, koska hän oli kuitenkin presidenttinä kohtuullisen menestynyt ja arvovaltainen, että hänellä olisi ollut niinku täys mahdollisuus jatkaa. Mutta hän ilmoitti, että hän ei jatka ja hän halusi niin kuin tällä tavalla luoda semmoisen esimerkin siitä, että se presidenttiys olisi vaan niin kuin sen 6 vuotta kerrallaan. Että vaikka valtiosääntö mahdollisti sen, että on useamman kauden peräkkäin, niin silti Ståhlbergin mielestä niin kuin se idea on se, että se on vaan sen 6 vuotta kerrallaan. Jatko poliittista uraansa oli lainvalmistelulautakunnassa vuosina 1926-1946. Lueskelin häntä käsittelevistä nettiartikkeleista, että tämä oli hyvin merkittävää tämä työ. En osaa sanoa, en ole perehtynyt lainsäädännön historiaa, mutta uskon kyllä, että oli mies paikalla ja teki paljon töitä. Oli just tätä kautta luomassa pohjaa niin kuin itsenäisen Suomen lainsäädännölle ja kehyksiä. Osallistui vielä sekä vuosien 1931 että 1937 presidentinvaaleihin. Halusi tarjota vaihtoehon oikeistoehokas Svinhufvudille. Hävisi Svinhufvudille todella niukasti, etenkin silloin 1931 vaaleissa, niin se oli pienin mahdollinen ero, eli Svinhufvud sai 151 valitsijamiestä ja Ståhlberg 149. Tämä oli hyvin, hyvin tiukka tämä vaali. Sitten 1937 se ei ollut enää niin kuin Ståhlberg niin suuressa, tai niin kuin ei ollut, että se oli Kallio voitti aika selvästi. Mutta kuitenkin osallistui vielä. Ja tosiaan nimenomaan tämä Svinhufvudin vastustus niin oli se hänen suurin motiivinsa. Oikeiston antipatiat näkyy ennen kaikkea silloin vuonna 1930. Lapuan liike yritti muiluttaa Ståhlbergin.
Venäjälle. Siellä kännissä upseerit sai upseerikerholla idean, että muilutetaan se Stolberg, että kun se on, se pilasi kaikki hyvät hommat silloin. Silloin vapautti niitä vankeja ja eikä antanut hyökätä Karjalaa, antanut hyökätä Pietariin ja kaikki meni ihan pieleen. Ja Lapuan liike toteutti tämän muilutuksen, kävivät hakemassa Stolbergin sitten autokyytiin, että viiän sinut Venäjälle. Hän oli kävelyllä rouvansa kanssa ja rouva ilmoitti, että hän menee sinne minne mieskin. Ja sitten lähdettiin autokyydillä ajamaan kohti Venäjää ja vaihdettiin pari kertaa autoja. Sitten Joensuussa oli järkimiehet vastassa ja siellä ilmoitettiin, että tästä eteenpäin kyyti ei jatku. Stolbergin pariskunta sai nukkua Joensuussa Pielisjoen linnassa suojeluskunnan tiloissa ja sen jälkeen sitten palasi junalla Helsinkiin ja kaikilla asemilla, missä se juna pysähtyi, niin Stolbergia oltiin vastassa. Siellä oli ihmiset huutamassa hurraata ja tuomassa kukkia ja näin päin pois. Ja tämä hyökkäys Suomen ensimmäistä presidenttiä vastaan vaan sen takia, että hän halusi, että kaikki noudattaa lakia, niin tämä oli semmoinen, mikä sitten käänsi sitä yleistä mielipidettä Lapuan liikettä vastaan. Et jos Stolbergia ruvetaan syyttämään kommunistiksi, niin se on, silloin ollaan aivan väärällä asialla, että Stolberg ei missään nimessä voi olla kommunisti. Et hän on kyllä eri mieltä Lapuan liikkeen kanssa, mutta ei missään nimessä niin kuin kommunisti tai edes työväenliikkeen edustaja. Ja ihmiset rupesivat miettimään, että jos Stolberg viiä, niin kenet seuraavaksi, ja sitä ei hyväksytty, ja se oli sitten oikeastaan Lapuan liikkeen lopun alkua se. Vuonna 1952 Stolberg sitten kuoli lyhyen sairastelun jälkeen. Ikää oli tietysti jo reippaasti, joten ei ollut mikään ihmekään, että hän sitten menehtyi. Tässä on kuva siitä, kun Stolbergin pariskunta on Helsingin rautatieasemalla ja ovat palanneet sieltä Joensuusta sen kyyditysyrityksen jälkeen. Vakavan näköisiä ilmeitä. No tämmöisiä isoja tapahtumia tämän poliittisen uran aikana, jos lyhyesti kerrataan, niin Venäjän sortokaudet 1899 alkaen. Ja Stolberg vastusti venäläistämistä ehdottomasti, mutta nimenomaan laillisuuspohjalta. Eli hän korosti koko ajan sitä laillisuutta sekä siinä, että hänen näkökulmastaan ne Venäjän määräykset rikkoo voimassa olevia lakeja, ja, mutta sitten toisaalta myöskin se, että suomalaisten pitää näissä vastatoimissaan noudattaa sitä lakia. Suomen itsenäistymisessä oli hyvin voimakkaasti mukana, oli luomassa sitä hallitusmuotoa, oli luomassa demokratiaa, parlamentarismin henkeä sinne Suomen hallitusmuotoon. Kuitenkaan hän ei ollut niin kuin tämmöinen jääräpää, vaan hän oli hyvin taitava poliitikko siinä mielessä, että pystyi ja osasi tehdä kompromisseja. Että se hallitusmuoto, eli niin kuin nykyään sanottaisiin sitä perustuslakiin, niin se ei suinkaan ollut niin kuin suoraan semmoinen, mitä hän olisi halunnut, mutta hän pystyi muokkaamaan niitä mielipiteitä ja esityksiä niin, että sai ne monarkistit hyväksymään tämän hallitusmuodon, ja se oli niin kuin ehdottoman tärkeää siinä tilanteessa, että siitä saatiin tämmöinen kompromissi, ja sinänsä ihan toimiva, sehän muutettiin sitten vasta tuossa vuosituhannen vaihteessa. Sisällissodan aikaan oli ehdottomasti valkoinen, vastusti punaisia, mutta kuitenkin sitten rupesi hyvin nopeasti puhumaan niin kuin tämmöisen sovintopolitiikan puolesta, yhtenäistämisen puolesta, ja yritti niin kuin tyynytellä sitä valkoisten pahinta kostohimoa, niitä vankileirejä ja muuta. Ei täysin siinä onnistunut, mutta kuitenkin, että osoitti selkeästi niin kuin täällä porvaripuolella, että kaikkien ei tarvitse lähteä sinne siihen niin kuin mukaan, ja jossain määrin onnistui niin kuin lieventää sitä tilannetta. Valtiomuoto kiistä ja tosiaan vastusti sitä monarkismia. Heimosodissa hän vastusti heimosotaretkiä, ja presidenttinä oli vaikuttamassa sitten hyvin vahvasti siihen, että niitä ei valtio tukenut. Ahvenanmaan kiista Ruotsin kanssa, tästä olisi voinut tulla hyvin pahakin selkkaus, vastusti ehdottomasti sitä Ruotsia ja tosiaan niin kuin sanottu, niin suuttu niin, ettei missään vaiheessa käynyt Ruotsissa valtiovierailuna. Tämmöinen sisäinen jakautuminen, mikä niin kuin myöhemmin monesti ihmisiltä unohtui, että miten vahvoja ne oli ne jakolinjat siellä Suomessa silloin, kun Suomi itsenäistyi.
Stolberg yritti hillitä sitä laitaoikeistoa silloin itsenäistymisen jälkeen, yritti saada maltillista vasemmistoa, eli käytännössä SDPtä mukaan siihen poliittiseen toimintaan, tehdä niin kuin salonkikelpoiseksi. Kuitenkin teki selväksi, että niin kuin laittomuuksia ei sallita ja että hänen mielestään se kapina oli virhe, mutta että niin kuin myöskin niin kuin hyväksyi sen työväenliikkeen tämmöisen laillisen poliittisen toiminnan. Se kannattaa muistaa, että se jakolinja ei ollut pelkästään se punaiset vastaan valkoiset, vaan myöskin valkoiset oli hyvin jakautuneita, että siellä oli nämä vanhat aktivistit, vanhat monarkistit versus sitten tämmöinen maltillinen porvaristo, tai samaten sitten vasemmistossa kommunistit vastaan SDP. Että se oli hyvin niin kuin sisäisesti hajanainen valtio, mutta Stolberg onnistui luovimaan siellä kuitenkin ja kohtuullisen menestyksikkäästi ja oli erittäin suosittu presidentti sitten, kun hänen valtakautensa päättyi. No sitten tietysti sodat ja niin loppu. Stolberg eli vuoteen 52 asti, ei ollut enää aktiivisesti politiikassa mukana, mutta kuitenkin tämmöisenä vanhempana valtiomiehenä häneltä kysyttiin neuvoa. Hän varoitti hyvin voimakkaasti Neuvostoliiton vaikutusvallasta. Paasikivi, hänen entinen tämmöinen poliittinen kilpailijansa, kumppaninsa, vastustajansa, miten se nyt halutaan, kollegansa ehkä, niin toimi silloin pääministerinä ja presidenttinä, ja Stolberg varoitteli häntä kovasti Neuvostoliitosta ja YYA-sopimuksesta, mutta sitten aktiivipoliitikot katsoivat, että tässä pitää toimia vähän eri tavalla kuin Stolbergin neuvoa. Merkitys on hyvin suuri, että hän on ensimmäinen presidentti, siitä ei päästä yli eikä ympäri, ja se, että hän vaikuttaa tähän Suomen nykyisenkin perustuslakiin, siihen miten Suomea nykyään hallitaan ja niihin periaatteisiin, niihin käytäntöihin hyvin voimakkaasti. Ja se on niin kuin äärimmäisen iso ja merkittävä perintö. Ja nimenomaan se, että hän ajaa niin kuin tämmöistä kansanvaltaa ja laillisuutta ja vastustaa niitä ääriliikkeitä molemmilla puolilla, sekä oikeistossa että vasemmistossa. Ja korostaa sitä, että niin kuin kansan pitäisi olla se, joka päättää. Ei ole täysin tyytyväinen siihen hallitusmuotoon, joka silloin tuli, mutta katso myöskin kuitenkin, että sitä ei voi koko ajan olla muuttamassa ja rukkaamassa, ja sen takia sitten toimi sen mukaan, mitä oli sovittu. Et kaiken kaikkiaan niin voisi tiivistää, että hieno mies, että on kyllä erittäin kunnioitettava ja arvostettava poliitikko. Meillä oli hyviä johtajia paljon silloin, kun Suomi itsenäistyi, ja Stolberg on ehdottomasti yksi heistä. Lähteenä on käytetty kansallisbiografiaa, eli siellä tasavallan presidentit sivujen kautta pääsee kansallisbiografiassa hänen tuohon elämäkertaansa tai henkilökuvaansa, tai sitten suoraan kansallisbiografian sivujen kautta. Wikipedian K.J. Stolberg-artikkelia on käyttänyt, samaten myöskin sitten Wikipedia-artikkelia Suomen presidentin vaalista 1919. Mutta tässäpä tämä venähti hieman pitkähköksi tämäkin.